Jälleen kerran tervetuloa rakkaat sutipäät ja sutipäättömät Maksimi Liirinki podcastin pariin. Ja koska tämä podcast-formaatti on meille vielä hieman uusi ja hakee aavistuksen muotoaan, niin tämä jakso kokeillaan vetää sillä tavalla, että täällä on vain ja ainoastaan äänessä, ja toki vieras, vain ja ainoastaan isäntänä äänessä Suomen väsyneen lähettäjä Tuukka Kukkonen ja Stalker-tiimin Jukka Hautanen on sitten tuolla tavallaan taustapiruna ja hoitaa enemmän tuota teknistä puolta ja editoi tämän valmiiksi ja sitten tarjoilee tuon valmiin tuotoksen. Näin. Ja ensimmäisen podcastin palautteen perusteella niin kokeillaan nyt vetää tämä tällainen soolon tynkänä, mutta ei siitä sen enempää. Kertokaa toki palautetta, että miten tämä nyt sitten sujuu verrattuna siihen edelliseen ja sitä rataa. Otetaan tässä vaiheessa illan kunnia vieras sisään. Hän on Kokkolasta, hän ajaa driftingiä yllättäen. Hän on Venetsia Driftingin järjestäjä, hän on SM-sarjassa kolmantena, Niko varmaan korjaa, mutta jos mä oon väärässä, koska neljäntenä. Korjaan neljäntenä. SM Driftingissä tällä hetkellä neljäntenä ennen viimeistä osakilpailua ja on myös ihan TV-stara lähes. Eli niin kuin sieltä jo mainittiinkin, niin tervetuloa Niko Määttälä. Kiitoksia. Miten menee? Ihan jees. Vähän väsyneenä vielä tuon Venetsian jälkeen, mutta muuten no niin. Miten mä kuulin vähän juttua, että siellä olisi ollut aika paljon yleisöä, niin onko meillä jonkinlaista lukemaa antaa? No olihan siellä väkeä. Lippuja myytiin vähän vajaa 2000, mutta vaikea sanoa se todellinen määrä, mikä oli paikalla. Joo, eli ei ihan yleisöennätyksiin päästy, mutta ei kaukana. Mikäli mä ymmärsin tuon Sebastian Janssonin puheesta, niin vielä viikko ennen tapahtumaa, niin paketti oli hieman levällä. Joo, yleensä on myyty ennakkolippujakin niin hyvin pitkästi toista kuukautta ennen tapahtumaa, ja nyt laitettiin myyntiin ne vasta, niin kuin taisi olla samalla viikolla. Joo, itse asiassa sen verran itsekin Facebookia tai sosiaalista mediaa asiantiimoilta seuranneena ja Venetsia Driftingin ilosanomaan jakaneena, niin ihmettelin, että missäs meidän ennakkoliput, sun muut, kaikki tämä oheistöhötys on joo tältä vuodelta. Oliko siinä aluksi yhtä avata, että mikä siinä nyt ilmeisesti ainakin tuo kisapaikka tuotti hieman haasteita? Joo, se tuotti haasteita. Kokkolassa, kun ei ole sopivan kokoista kenttää, missä pääsisi oikeasti pitämään. Mm-hmm. Pitämään, niin kaupungin päättäjien kanssa istuttiin muutama päivä, ja sitten kun ne ei osannut päättää tuota katualuetta, mikä meillä oli se ensimmäinen vaihtoehto, niin sanottiin, että nyt pitää tulla päätös tai lähdetään Kalajoelle. No niin, sitten olisi ollut. Sitten alkoi päätöksiä löytymään. No niin, että vähän pistää painetta pyttyyn, niin. Joo. Rupes löytyy. Mitäs onko Kokkola kaupungin suunnalta tullut mitään palautetta tapahtumasta? Kyllä, siellä oli kisassa paikallakin oli kaupunginjohtaja ja muita päättäjiä. Kyllä ne kovasti tykkää. Ja niinkin paljon, että ensi vuodelle on luvattu, ainakin kaupungi on luvannut asfaltoida tuosta yhden kentän ihan keskustasta. No niin, sehän kuulostaa. Onko enää mahdollista päästä lähemmäs keskustaa kuin nyt ollaan? Ei. Mutta kuitenkin suurin piirtein samalta alueelta. Joo, samalta ihan läheltä tuosta, ja sitten alue on noin 30 000 neliötä. Se on, siellä saa varmaan vetää aika isoa kovaa. No näinpä. Saadaan siellä. Mä itse ymmärrän toki, että alue oli hieman haastava ja olen täysin tietoinen siitä, koska itse toimin myös turvallisuuspäällikkönä siellä. Ne yleisöalueet oli hieman rajattuja ja ilmeisesti tiukan aikataulun takia niin ei ihan saatu katsomoitakaan sinne järkättyä. Että
Joo, ei katso, mutta oli siinä vaiheessa kaikki käytössä jo. Ettei niitä saatu niitä aiempivuotisia katsomoita käyttöön enää. Aivan. No mutta ei tämä siis, siinä on todennäköisesti niin monta liikkuvaa tekijää ja tehtävää, että ei se aina voi mennä just tasan niin kuin Strömsössä, mutta ainakin omalta kohdaltani niin kisat oli erittäin hienot ja keli. Keli sattui yhdestikin sopimaan. Kyllä. Vaikka perjantaina nyt saatiinkin pikku tulva sinne. Joo. Juurikin teikäläisen varikon kohalle. Joo, siinä tuli vähän autokin vettä sisälle, siellä lainehti ihan kunnolla. No niin. Se sai sitten ajotöppöset viilentyä siellä pikku lätäkössä. Joo, kyllä. Et nilkat palannut, kun oli nilkka tulipellissä. Joo. Mitäs? Siellä oli aika paljon draamaa siellä Venetsia Driftingissä, tai tosi paljon tuli niin kuin vitosia, eli teknisiä 5 minuuttia. Mitä sulle kävi siellä, muistaakseni sä otit 5 minuuttia? Tai siis, sehän lähti ilmeisesti sillä, että sanoit vaan, että sulakepalo, mä käyn nopea vaihtaa. Ja sitten tuli tieto, että sä otat 5 minuuttisen, ja sitten ei, Määttälän poika enää näkynytkään lineupissa, niin mitä kävi Venetsiassa? Se ongelmahan alkoi jo Seinäjoen SM:ssä ja siellä se pätki ja sitten ei loppujen lopuksi lähtenyt käyntiin enää. Ja no sitten sen ja Venetsian välillä ei kauheasti ehtinyt keskittyä autoon. Se kävi yllättäen ja hyvin kävi, ei mitään. Ajateltiin, että se on kunnossa ja katsottiin myös sitä läpi, vaihdettiin jotain katkaisijoita ja tolle. Ja sitten nyt se päätti uusia sen vian ja selvisi sitten, että siellä oli sytytysantovi oli kiinni kampiakselissa. No niin. Vähän tehnyt sinne jälkeen. Niin. Välillä antoi signaalia, välillä ei. Aivan pienestä se on joskus kiinni. Ja just aika kriittisessä vaiheessa, että kaaviossa sitten raaka peli. Joo, se siinä viimeisessä vedossa sammu kahdesti ja sitten veon jälkeen, kun line-upiin pää ajoin, niin se sammut kolmannesti ja sitten sammutin sen itse sinne, kun otettiin 5 minuuttia ja alettiin ihmettelemään, mutta eipä siinä sen kummempia ehtinyt sitten tehdä, kun huomattiin, että se oli entinen antus. No niin, mutta ilmeisesti se on nyt korjattu tai tullaan korjaamaan. No itse asiassa semmoinen 20 minuuttia sitten tuli tähän kotiin ja auto alkaa olemaan nipussa taas. No niin, vallatonta. Ja se siitä Venetsiasta. Palataan siihen ehkä myöhemmin, jos joku tulee joku hauska tarina. Itsellä oli oikeastaan aika tosi mukavaa, vaikka se aikataulu hieman venähtikin siitä alkuperäisestä kello 18 lopetuksesta. Joo, ja eipä sillä ollut väliä. Meillä luvat oli niin myöhään, että olisi voinut jatkaakin vielä. Ja mitä sitä hauskaa lopettaa liian aikaisin. Näin on, näinhän se on. Kyllähän se on ihan fakta, että kun täys 3-2 ajetaan ja 33 kuskia on, niin kekkerit on makiat, mutta ne on pitkät. Joo, ja siinä tuli jo ehdotuksia, että lyhennetään 16, mutta meillä on aina pitää se silleen se kisa, että kaikki pääsisi ajamaan. Kyllä joo, se on mun mielestä ehdottomasti siis Venetsian Driftingin yksi niin kuin hyvistä puolista, että se ei ole sellainen niin kuin, niin kuin kauhean virallinen kilpailu, vaikka rahapalkintoja on ja kaikki ajaa ihan tosissaan, mutta kaikilla on kivaa. Joo. Mäkin siinä lähtöalueella, kun siinä oli niitä juniorikuskeja, näitä uusia kuskeja, jotka ressasi ihan hirveästi, mä sanoin, että hei, ei mitään, tää on hauskaa, vedä vaan, anna mennä, shop päälle. Ja sieltä tuli kyllä tupla nolliakin, mutta en sille mitään voi. Niin. No, nyt muutamana vuotena, moneskos Venetsia Drifting tämä oli kaiken kaikkiaan, mulle tämä oli 4. Tämä oli itse asiassa 6. Ja se on lähtenyt jostain sieltä. Se lähti tuosta oikeastaan niin läheltä ihan ydinkeskustaa, kun voi päästä, että silloin oltiin vielä lähempänä keskustaa tuossa Vesitarvinmäellä. Se taas silloin taisi olla, oliko 8 vai 9 kuskia. Oli ajettiin ihan näytöksenä. Aivan. Ja se vähän yllätti silloin se
kun me alettiin tosiaan ihan omalla porukalla Teemu ja meidän Sakilla sitä tekemään, niin se yllätti kyllä todellakin se, että siellä oli, oliko 3500 paikalla suunnilleen. Oho, oho, ihan vaan tommonen pikkuhöntsä. Joo. Kymmenkunta kuskia ja hirveä määrä porukkaa. Joo, sitä väkeä oli kyllä niin paljon, että enempää ei olisi mahtunut olla. Aivan. Se on ihan, se on mukavaa. Joo. Tuommoisesta pienestä se aina lähtee. Hei, mä havaitsin, että tuolla ajettiin tuo JD Drift Challenge siinä aikaisemmin kesällä, johon en itse päässyt, koska olen laiska ja sinne oli pitkä matka. Niin mä katsoin vaan, että siis oliko se Venezia Driftingin alla järjestetty, niin onko sulla jotain, niin kuin, oliko sulla näpit pelissä siinä? Ilmeisesti kuitenkin kinkerit oli myöskin siellä päin oikein hyvä. Joo, siinäkin meni kaikki ihan tuubi, että lähdettiin koittaa ekaa kertaa sinne sitä jaakonpäivien yhteyteen, jossa tietää, että siellä on muutenkin väkeä liikkeellä. Ja se vaan oli yhtenä sitä touhaamassa ja sitten oli Sebastian Sundforsi. Täällä on niin paljon Sebastianeita syöllä perässä. Alumiinimies Sebastian ja sitten oli Nisvo porukka. Niin, Snellmannin veljekset. Snellmannit oli kaikki sille, joo. Juu. Mä olin kyllä vähän pettynyt ja otin lähes loukkauksena, että mä oon pyydetty sinne lähettämään, mutta odotan, että ensi vuodelle niin tämä vääryys korjataan. Joo, ja nyt me ajettiin ihan vaan näytöstyylinen. Niin, joo. Et vaikkakin kuskeja oli sitten yllättävän paljon loppujen lopuksi, ja sehän tehtiin pienelle City Marketin pihalle. Luultiin, että se on aivan liian pieni se rata, mutta se oli loppujen lopuksi, kun oli betoniseinää joka puolella, niin se oli aika mukavaa ja sai käydä kolisteleen kunnolla. Ja... Niin, sä oot niitä kuljettajia, jotka nauttii siitä betonirännistä. Kyllä. Toivottavasti se teikäläisen auton peräpää ratkaisu on sellainen, että se oikein kaipaa sitä. Mä näin sen ensimmäisen kerran silloin ACS:ssä tänä keväänä ja... No mä ihan muutaman minuutin katselin sitä, mikä tämä on, tämä helvetin hieno ratkaisu. Joo, kyllä se, kun sitä pääsi ikään kerran koittamaan noilla kunnon iskuvaimentimilla, niin sen jälkeen on tehnyt aina miljoosua johonkin. eli niille kuuntelijoille, jotka ei välttämättä ihan tiedä, mistä puhutaan, niin siellä Nikon auton peräpäässä on hyvin, hyvin yksinkertaistettuna tavallaan semmoinen kokoonpainuva bash-baari, jossa on äärimmäisen yksinkertaistettuna kaksi semmoista L-muotoista tankoa, joissa on, onko se pallonivel vai onko se ihan holkki siellä tavallaan perän päässä, ja sitten keskivaiheelta tai riippuen vähän nivellyksestä, niin menee iskuvaimentimet, joka auttaa sitten sen, että kun mä täällä rupeaa tarjoilemaan peräpäätä betoniin, niin se iskuvaimen niin antaa myöden, ja se koko perä antaa vähän myöden, niin siihen ei niin helposti tapahdu sellaista niin sanottua imaisua, tai että se ei myöskään lyö sitten takaisin sieltä niin pahasti. Onko aivan hako teillä vai? Kyllä se on just noin, ja sitten se, silloin kun se takakulma osuu, niin se keulan suunta ei muutu mihinkään, että se ei vaikuta etupäähän mitenkään ne osumat. Eli se antaa sen verran periksi sieltä sen iskuvaimentimen avulla. Joo. Ja sen takia tehtiin sen vaihettava takaosaakin talvella, että se on koko noviin asti ja takaikkuna asti on yhtä samaa kuituosaa, että saa vaihtaa sitten sen mukaan, kun hajoaa. Ja me niitä meinattiin tehdä paljon valmiiksi, että niitä saa hajottaa, niin se on koko kesä ollut sama osa paikalla, että kulmat on yhdessä paikattu ja aika hyvin ottaa tuommoinen kuitunen. Juukohan se. Niin se on summa jo kyllä saanut. No, koitan nyt yrittää edes. Koitetaan, viimeistään Latviassa. Eli aivan. Palataan vielä vähän myöhemmin tuohon sun autoon. Tähän pomppii, mutta tämmöistä tämä on, kun heitetään hatusta ja lonkalta. Palataan vielä siihen sun autoon hieman myöhemmässä vaiheessa, koska se on yksi mun ehdottomia lemppariautoja
ehdottomia lempiä autoja viivalla. Mutta palataan aikaan ennen. Eli mistä, milloin kaikki alkoi ja missä ja miksi? Ja missä vaiheessa sinä huomasit, että nyt ollaan syvällä suossa ja täältä ei pääse pois? Joo. Olisiko ollut 2008? Joo, 10 vuotta. Nyt on 10. vuosi. Kaikki on aina 10 vuotta. Herranjestas. Jotain pätkiä tuli katsottua lajista ja sitten tuli vaan semmoinen, että pakko saada jostakin auto, että pääsee koittaa. Ja sitten Oulusta löytyi toi sama auto. Ja niin, siis oli... sä ajat edelleen 10 vuoden jälkeen samalla. Mitä samalla sitä hyvää vaihtamaan? Niin, aivan. Ja se oli silloin aika lailla, kone oli käyntikuntoinen, mutta muuten kopassa ei ollut mitään kiinni. Joo, ja milläs padalla se silloin oli? Se oli Nissanin oma SF20-dekki. No niin. Siinähän meillä juuri edellisellä vieraallahan oli SR. Joo, kyllä. Ja SR-miehiä. Kyllä. Kaikissa meissä asuu pieni SR-mies. Onhan se hieno kone, mutta kun nälkä kasvaa syöissä. Niin... Näin on. Jatka toki. Kerro taustalta. Kerro tarinasi meille kuulijoille. Sit... Haettiin autokotia ja siinä oli 2 viikkoa aikaa Radalecomin kisaan, joka oli Kemorolla syksyllä. Ja se tehtiin siellä 2 viikossa valmiiksi, vaihdettiin ohjaus vasemmalle ja kasattiin koko auto. Eikä tietty yhtään, mikä se on. Yleensäkään sitä lajista ei tietty yhtään, että mikä se on. Ja sitten kun piti lähteä Kemorolle päin, niin mä laitoin koekilivet kiinni ja ajoin sen Halsuolle, ajoin tuonne maakuntaan sen ja siellä säädettiin kulmat siellä pajalla. Eikä niistäkään ei ollut mitään hajua eikä oikein ollut ketään keltä kysyä niistä. Mutta... Eli laitettiin asentajan ohjearvoihin. No lähestulukoon. valmistajan ohjearvoihin. Joo, se oltiin katsottu, että kaikilla on vähän kovasti kamperia etupäässä, että laitettiin pikkasen enemmän sitä. Mutta sitten ajettiin Kemoralle ja siellä kun pääsi ajamaan, niin isä istui kyytiin ja vanha ratakuski koitti antaa neuvoja ja mä tuumasin, että se on ihan joutavaa sen alkaa opettaa. Että ensimmäinen kierros ja se meinasi loppua koko leikki siihen. No, mitä kävi? Mä latasin sen, no ensimmäisen kierroksen ajoin silleen suht hitaasti, mutta sitten kun tulin siihen betonipilttuutten suoralle, eli maalisuoralle, joo, niin latasin sen koko suoralle niin paljon kuin auto kuluki, ja sitten kun se taittuu se ensimmäinen 90 oikealle sinne iso katsoma suoralle, niin siinä vähän ennen mutkaa niin tempasin käsijarrusta, ja kyllä lähti oikealle jonkun verran, mutta pompittiin pitkä aikaa hietikolla, ja ehkä metrin päässä sitten tuosta peltiseinästä. No niin, sehän. Ja pitkän matkaa mentiin, mutta ei osuttu seinään. Ja välillä näkyi sivuikkunasta pelkkää hiekkaa, että se ei ollut kaukana, että se olisi kaatunut. Ja sitten kun siitä selvittiin pois, niin isä sanoi, että ajaa äkkiä pois tältä rajalta. Että ei tästä tule yhtään mitään. Sitten ajettiin varikolle ja siinä vähän aikaa puhalleltiin, että meinas käydä heikosti. Sitten isä tuumasi, että nyt pitää löytää joku, joka tulee sanoa, että mitä kuuluu tehdä. Ja että ei pysty tuolla lailla tietämättä lähteä vetämään. Ja sitten muistaakseni Rintasen Juha tuli siihen juttelemaan. Ja oli se Juha, joo. Tuli juttelemaan ja isä kysyi siltä, että neuvoa, että nyt jotakin ohjetta, että miten tätä kuuluu viiä ja Juha tuumasi, että hän näki tilanteen ja muuten ihan jees, mutta puolet mauhista pois. No niin, eli siis niin kuin nopea kertaus, auto löytyi Oulusta 2 viikossa kasaa, sitä ennen katsottu muutama pätkä jostain YouTubesta tai YouTuben edeltäjästä. Joo. Ja ei muuta kuin suoraan kisoihin, pääsuoralla niin paljon kuin paskalossi kulkee käppäristä ja melkein seinään. Kyllä.
No siinä ei ainakaan sanota, että on siinä ainakin niin kuin, yritys on ollut kyllä vimosen päälle kohilla. No joo, kyllä sitä, mutta kyllä alkoi se onnistua sen jälkeen, kun sitä vauhtia otti vähän pois. Niin. Eli Amerikan Jussi on sitten ollut siellä ihan asian ytimessä niin sanotusti. Kyllä. No mitäs sua sitten ensimmäiset kisat meni? Mites se menikään? Olisiko hetkinen? Taisi olla kolmas siinä. Mikähän luokka se silloin olikaan? Ei mitään tietoa. Joku tulokasluokka se vissiin oli. Joo. Kolmas. Joo. Ei huono. Ei huono sekään. Montahan kuskea siellä oli? Kolme. Ei mitään. Ei mitään muuta. En ihmettelisi, vaikka olisi ollut kolme. Niin. Mutta kokonaisuudessa, vaikka meinasi niin kuin kyykätä heti ensimmäiseen, lähes ensimmäiseen mutkaan, ensimmäiseen yritykseen. Ja onneksi et kuunnellut isipappaa, no. Vaikka aina pitää vähän vanhempia kuunnella, mutta onneksi et tässä vaiheessa kuunnellut. Kyllä. Ja mitä isipappa on itsekin ratakuskeja? On se ajanut jäärataa ja voittanut SM siinä ja sitten ajanut rataa SM ja sielläkin on tullut SM-voittoja. No niin, eli motorsportista lähtenyt. Mutta... Joo, ja sitten tulikin mieleen tuossa, tulikin sen toissa päivänä, niin mä ilmoitin sen Taimatakkiin Kemoralle, joka ajetaan 16. päivä. Joo. Ja se ajaa Nissanilla, millä se ei ole vielä tähän päivään mennessä ajanut. Siis se ajaa siis sun Nissanilla. Mun Nissanilla. Sen takia mä olinkin tiedossa nyt jarruja siihen ja vähän muutoksia. Toinen alusta on valmiina, mikä vaihtaa sitten lauantain kisajälkeen. Tämä voi olla kyllä mielenkiintoista katteltavaa ja kuunneltavaa. Joo, saas nähdä, miten siinä käy. Sen jälkeen 2 viikkoa sitten eteenpäin niin pitäisi lähteä vielä Latviaan, että onko autoa vai ei, niin se jää nähtäväksi. Lähtö on joka tapauksessa, oli autoa tai ei. Joo. No niin. Siellä on jo majoitukset varattu ja laivat varattu, niin pakko on lähteä, vaikka ei olisikaan auto. Mites siitä sitten lähti etenee sitten ensimmäisen kilpailun jälkeen? Ei nyt tarvii jo koko 10 vuotta tarvii, mutta kerron nyt niin kuin tavallaan huippuhetket omalta kohdalta. Ja... No se tuntuu ainakin, että se alkoi onnistua se ajaminen jossain kohtaa. Käytiin kisoja ja kaikki, mitä oli ajettavana. Ja autolle ei oikeastaan tehty missään kohtaa yhtään mitään, tai ajettiin vaan. Ja kun ei oikein tiennyt, mitä sille pitäisi tehdä, mutta sitten loppujen lopuksi 3 vuoden jälkeen niin dettikone sai lähteä. Ja alettiin tekemään BMW-alumiinilohkosta 2.8. Eli se oli silloin 2011. Niin, taisi olla tai 12, jompikumpi. Jotain sitä luokkaa. Joo. Ja se oli sitten niin kuin Evo 2 tästä autosta. Joo, siinä taisi vaihtua koppaankin vähän kaiken näköistä ja maalattiin uusiksi ja niin poispäin. Oliko sininen? Joo, matta sininen. Eikö se ollut vielä siis ihan muutaman vuosi takaperin? Vähän niin kuin semmoinen mattasininen tai satiinisininen vai? Muistatko joo, mä... oli. Pettääkö vanha mieleni? 3 vuotta sitten se on maalattu nyt, niin kuin mikä se nyt on valensininen. Joo. Muistaakseni ensimmäisessä Venetian Drittingissä, missä oli, niin se oli vielä semmoinen niin kuin matta tai satiinisininen. Ja olikohan siinä vielä... Oliko ne sponssiteipitkin vielä semmoiset matta, semmoiset vähän semmoiset puolimatta hopeiset, jos niin ei ole. Aivan oikein muista. Ja sulla oli myös takasiipi siinä silloin. Joo. Hyvä. Se takasiipikin muuten on semmoinen juttu, mikä monta vuotta oli paikallaan ja se oli jännä, kun sen otti pois sitten loppujen lopuksi. Joku sanoi, että koita ottaa pois. Se oli ollut jonkun vuoden paikallaan. Niin sen kun otti pois, niin auton käytös muuttui aivan täysin. Se rauhoittui se auton ajettavuus aivan totaalisesti. Eli se oli ihan tavallaan toimiva siipi, mutta se ei vaan
tässä tapauksessa toiminut niin kuin pitää. Kyllä. Harva ihminen sitä tajuaa, että aerodynamiikalla on vaikutusta myöskin, vaikka mentäisiin kahvaeellä. Joo, kyllä sillä on vaikutus. Sen jälkeen ei ole siipeä näkynyt. Ei, onko se jossain tallin seinällä sitten vai? Ei, kyllä se on myyty aikoja. Se on myyty. Joo. Selvä homma. Sä oot nyt jo muutamankin vuoden ajanut SM. Joo. Miltä se tuntuu siellä? Sulla on aina ollut jotain pikku fibaa, että sulla on, harvassa on ollut tavallaan ne voitot, että sä oot aina ollut siinä kärkikahinoissa mukana. Että mistä johtuu? No se BMW-koneen aika, se meni ihan täysin se tekniikan kanssa temppuilu, että sitä kuskattiin 3-4 vuotta pitkin Suomeen ja sitä ei koskaan saatu toimimaan kunnolla, että silloin ei ehtinyt mitenkään muuten panostaa siihen autoon, mutta kun ajettiin ja koitettiin saada toimimaan. Ja sitten se lähtee, niin sen jälkeen tuntuu, että alkoi onnistua. Mutta. No niin. Ja sulla, nyt, oliko BMW-koneen jälkeen joku välissä vai tuliko sen jälkeen tämä? Tämä tuli sen jälkeen. Kaunis. Amerikkalaisvalmisteinen työntötankomoottori. Joo. Ja mä olin siihen päivään asti olin sanonut, että mulle ei ikään tule V8, mutta kuinka kävikään? Niin, kuinka kävikään. Viitalan Mikko heitti linkin tuosta moottorista. Se oli Tallinnassa myynnissä. Että tuommoinen kone ja ensimmäisenä ajattelin, että ei ikään päivänä. Ja sitten siellä alkoi jotenkin kiinnostaa, kun sitten katsoi just jotain pätkiä tuommoista koneesta. Mm. Mutta voin sanoa, että on ollut aika hieno kone, että on öljyä vaiheltu ja muutama keinovipu ja siinäpä ne ongelmat on ollutkin tähän päivään asti. Että nyt alkoi vasta näitä pikkusähkövikoja tulee. Ja taas jälleen kerran asiaan vihkiytymättömille, niin kyseessähän ei ole mikään perus LS-ahtimella, vaan mikä? Se on Dodgen NASCAR-kone, se on 358 kuutiotuumainen. Eli pikkulohko. Pikkulohko, joo. Ja tosiaan ilmaahinta ja ilmankaasuja ja kaasuttimella. Se on hienoa, että ihan niin kuin kaasarikone. Joo, ei ole pitänyt olla muutaman vuoteen tietokonesylissä ajaessa. Mieluummin talttapää memsilöllä säätää kaasutinta, mutta kyllä. Se on varmaan helpottanut noin niin kuin elämistäkin tavallaan. Kyllä se on, joo. Ja kuitenkin moottori oli sen hintainen, että semmoisella hinnalla ei edes tee mitään ahettua konetta. Ainakaan toimivaa sellaista. Kyllä. Ja sitten se, mitä siihen joutui hankkimaan, niin ne oli loppujen lopuksi aika pientä se kaasutin ja tämmöisiä voimansiirtoon liittyviä asioita. Aivan. Mutta nyt kun on kone kunnossa ja ainakin lähettäjän mieleen, koska se juurikin tämä, ensinnäkin se sun auto on todella siistin näköinen, ja sitten kun sen lisäksi siellä on vielä niin kuin kuuhun asti kiertävä pikkulohko 8, vapari, kaasutin, niin se on mulle niin kuin, että ai ettien, että mä tykkään siitä autosta. No, Kuopiossahan se ainakin jenkasi aika kovasti, mutta se vähän jännitti jo sitten kyytiinkin, että milloin se laukia. Mutta. Joo, se Kuopion kisa oli kyllä, se oli kyllä teikäläisen. Mä olin jo siinä niin kuin tavallaan, vaikka mä olin vaan siellä niin kuin lineupissa seisoskelemassa, niin mä olin ihan niin kuin jo messissä siinä hommassa ja tosissaan, että hirveellä yrityksellä, että kerros vähän, mitäs kaikkea siellä tapahtukaa siellä Kuopiossa? Se oli heti aamuharjoituksissa meillä meillä hajosi vaihelaatikko siinä heti kättelyssä. Ja siellä oli ykkönen ja kakkonen oli vielä tallessa, eikä se pitänyt sen kummemmin ääntä. Ja mietittiin jonkun aikaa, että
laitetaanko vehke kyytiä kotia päin vai mitä tehdään. Ja mä sitten sanoin vaan jätkille, että jos ei se ääntä pian, niin ajetaan menee. Että se siinä oli semmoinen ongelma, että kun me koitettiin sivuluukkua sitten avata vaihteistosta, niin sitä ei saatu sitä luukkua auki, että joku oli taittunut sillä aika pahasti. Joo. Ja sitten ei vihit väkisi sitä alkaa avaamaan ja ei muuta kuin takaisin nippuun ja ajamaan. Ja nostettiin vajoutin sinne 12 500. Joo. Mä muistan. Ja mä tein sen virheen, että kun sä johonkin laitteluvetoon lähdit, niin mä vähän raotin mun korvakuulokkeita, radiopeltoreita, raotin vähän, että mä kuulen vähän, että kuin hyvä, että se oikeasti kuulostaa, niin mulla soi koko loppupäivän korvissa. Joo, se aika kamala, se ääni ihan sinä takana seis. Juu, niin oli, varsinkin kun teillä ei ollut äänenvaimentimia siinä muistaakseni silloin kiinni. Ei ollut paikalla, joo. Joo. Eikö siinä kaikenlaista muutakin sulta hävisi? Ohjaustehostinkin hävisi. Joo, se lajittelut vielä oli ykkös- ja kakkosvaihe käytössä ja sitten just kaavioon, niin ensimmäiseen vetoon, niin siellä ei mennyt ykkönen enää päälle. Mm. Et sitten vettiin siitä koko kaavio kakkosvaihteella ja toi laturihihna hajos. Ai niin joo, se oli vielä sekin, että kun ei sulla ollut niinku sähköjäkäs siinä autossa. Aina. Joo, sinne laitettiin kyllä toinen hihna, joka oli vähän kapeampi ja se oli joka vedon välissä, niin se lähti lentoon sieltä. Ja aina se laitettiin uudestaan ja siinä oli monta Nisvon pojat oli auttamassa ja sitten oli Viikin Niklas oli auttamassa ja loppujen lopuksi Puuhis tuli sanoa, joka oli vasikkospotterina, että nyt jos ei mene lähde finaaliin, niin jää ajamatta, että pitää mennä line-upiin ja sitten Viikki otti mattopuukon ja katkaisi sen hihnan sieltä, ettei se vie öljypumpufemmia mukana. Ja mä sitten ajoin line-upiin päin, että on täällä vielä ohjaustehosti ja viivalle, kun pääsin, niin sekin hävisi. Sen ihan väärin muistan, niin sut taidettiin työntää käyntiin siellä line-upissa. Niin oli joo. Joo, ja sitten mä jo siinä näytin sulle yhdessä, kun mä pääsin viivalle, että ei täällä pysty ajamaan, mutta sitten ajattelin, että no koitetaan, että mitä, jaksaako sitä kääntää. Ja oliko se vielä kosusta vastaan? Hetkinen, ei. Vaan se oli kosusen jälkeen. Heinosta vastaan finaalissa. Heinosta vastaan, aivan juu, no. juu. Ja kyllä sitä jakso kääntää silloin, kun kaasu oli pohjassa, niin se niin hyvin työnsi vauhtia ja kevensi keulaa, että et jakso kääntää, mutta se piti tosiaan olla kaasu auki sitten. No, mutta eikö se muutenkin pidä olla? Joo, niin pitäisi olla. Ja kyllä se äänestä päätellen, niin kyllähän se oli. Kyllä se sitten ei ollut niin kuin epäilystäkään, että kuka oli radalla siellä niin kuin siinä vaiheessa. Joo. Ja mä siinä line-upissakin muistaakseni sanoin, että jumalauta, toi auto kuulostaa nyt hyvältä. Siellä oli tosiaan se 9-12 tonnin jenkhaani. Kyllähän se lauloi ja lauloi kauniisti. Kyllä se laulaa aika hienosti. Ihme, että pysyi nipussa, mutta Oliko näin, että yksi keinuvipu vai yksi venttiili vai yksi joku yksi kappalekko sieltä hajosi sitten? Ei hajonnut, vaan otti vaan vähän kipeätä ilmeisesti. Joo, kaksi keinuvipua oli niin hajalla, että ei aiemmin ole hajonnut noin pahasti. Ja sitten, mutta ne kuitenkin kaikki osa pysyi paikallaan. Ja sitten siitä oikeastaan alkoi se yksi venttiili, niin mä huomasin jossain kohtaa kesää, että se on vähän noussut ylöspäin, kun joutui säätämään niin paljon sitä. Ja Seinäjoen kisan jälkeen onneksi se ei lähtenyt enää käyntiin siinä kaavioon, eikö lajitteluihin mennessä. Mm. Niin sen jälkeen otettiin kannet pois, niin sillä oli yksi venttiili. Sitten oli käytännössä hävinnyt koko seetipinta. Ja se oli ollut lähellä, ettei se jäänyt kanavaan jumiin ja olisi mennyt poikki se venttiili. Ai. Eli, se, sanotaan, eli se euron vika, joka tavallaan lopetti leikin sulla Seinäjoella, niin myöskin säästi sulta niin kuin
totaalisen konetuhon. Kyllä, joo. Eli onni, niin sanotusti, tai tässä on hyvinkin kirjaimellisesti onni onnettomuudessa. Kyllä. Mutta sä oot määttäällä vähän semmoinen kaveri, että kun sä et vaan luovuta. Mä oon no huomannut. Ei ole viittinyt koskaan. Sä et vaan luovuta, koska Seinäjoellakin, niin siinä vaiheessa kun todettiin, että ei, etä ei lähde tästä, ja oliko se sitten Naskalin Teemo, joka sanoi, että voiko vaihtaa autoa. Joo. Ja mä olin siinä lineupissa sitten kellottamassa siinä, että 5 minuuttista, koska te ette malttanut ottaa sitä varikolle asti, vaan rupesitte ropaamaan siinä burnisalueella, niin minä hipsin siihen ja rupesin ottamaan 5 minuuttista, ja yhtäkkiä teikäläinen ampuu siitä omasta Nissanista ulos ja hyppää tuonne Pesosen Nikon Findriftin, Pesosen Nikon Nissaniin, joka on itse asiassa Veikkasen Jannen entinen auto, niin hän se vaan sinne sitten hyppäsit ja 15 sekuntia jäi vielä aikaakin siitä 5 minuuttia. Itse asiassa sanoit, että 13 sekuntia. Okei. Mutta 13, joo, alle, se, hyvin vähän. Se meinasi olla vähän tiukilla sekin, että sinne yleensäkään pääsi autoon, niin Niko on pikkasen mua lyhyempi. Niin, joo, no Niko on semmoinen, ei yhtään niin lähteä vittuilemaan, mutta se on hieman pienikokoinen, pieni hentorakenteinen tai pienikokoinen kaveri. Että. No joo, siinä sitten kävi siinä vedossa semmoinen, että hokasin siinä heti viivalla lähtiessä, että mä voin painaa samaan aikaan kaasua ja kääntää. Että niin oli polvet ratissa kiinni. Eikä auttanut oikein, että vaikka kuinka sivuisi vielä paino kaasua, niin aina otti käy polviin kiinni. Ja ihme, että pääsin sinne viimeiseen, tai melkein viimeiseen mutkaan asti, ennen kuin spinnasin sitten. Sekin oli taas, se oli todella pienestä kiinni, että et olisi päässyt. Ja sitten teillä olisi periaatteessa ollut, okei, siinäkin on niin onnettomuudessa, että sä pyörähdit siellä viimeisessä mutkassa ja otit nollat siitä. Joo, tuplanollat. Tuplanolla, joo. Koska jos toi sitten vaan niin todennut, että tämä katkaisin on rikki, vaihdetaan, korjataan, nyt tämä kone käy, niin sulla olisi kone solmussa. Joo, näin olisi. Eli, ja siinäkin aamulla, kun ajettiin sinne Seinäjoelle päin, niin oli vain jätkien kanssa puhetta, että jotain nollien ottamisesta, että kuinka paljon se ottaisi päähän, koska jo 6-7 vuoteen ei ole tullut nollia ajettua. Että jos se kaatuisi omaan mukaan. Nyt sen aika lailla kaatui niin omaan mukaan. Että mutta kun sillä ensimmäisessä laittelussa, niin sulle tuli vaan joku stiplu siellä. Niin kuin ajan omalla autolla. Niin. Ei, se alkoi silloin pätkimään ja silloin meni se. Aivan. EFOn katkaisi ja. Joo, okei. Tika. Niinhän se olikin. Eli no periaatteessa ei siinä tapauksessa omaan mukaan, koska tekniikka petti, vaihdot autoa, joka oli sulle tuntematon ja ei sulle sopiva. Niin. No joo. Niin. Miten sen kyllä mä annan sulle, että ei ollut oma mukaan. Kuitenkin kaikki annettiin kuitenkin, että siinä oli, kuinkahan monta äijää siinäkin oli pyörimässä siinä auton ympärillä ja ihmettelemässä. No oli siinä aika monta, mutta ja se katkaisijakin, mitä alettiin, mä sanoin huoltomiehelle, että tsekkaappa toi, että ota johon pois ja laita yhteen, niin katsotaan, että syttyykö se, mutta ne tuli suojakorvessa, ne johot, niin ne oli niin tiukat, että se ei vaan yksinkertaisesti saanut niitä yltää yhteen, että olisi saanut testattua sen via, ja se olisi, siihen kun laitettiin sitten laittelun jälkeen sulake johtojen nokkaan, niin jalko toimi. No niin. Mikäs katkaisija tässä oli kyseessä? Se oli sytytysvirran katkaisija. Eli siis ihan siis sytkä. Joo, sytkä katkaisija, että sekin on vaan sen takia laitettu, että kun mulla konehuoneessa on starttinappi, niin sen saa sytkyn katkaistua erikseen siitä, kun säätää venttiileitä, niin se on vain sen takia, että eihän siellä muuten tuommoista katkaisijaa olisi. Aivan. Kyllä. Mutta kausi on ollut kuitenkin kokonaisuudessaan ihan hyvä, että neljäntenä vetelet ennen viimeistä osakilpailua, niin milläs eväillä sinne finaaleihin?
lähdetäänkö hakee kolmosta. Peräti. Joo, ehdottomasti. Mä en ole niin matikkamiehiä, en ole laskenut, että onko mahdollisuudet peräti kakkossiaan. En ole mäkällä. Ei, en tiedä yhtään, mutta tota, voittoa lähdetään hakemaan, jos se on kuitenkin Kemo Raina sopinut ajoon, että siltä taitaa olla nyt viime SM:istä, niin hetkinen, olisiko kolme viimeistä SM:ää, niin tullut voitto sitten. No niin, nythän siellä on kovia luita ajamassa Heinonen Haanpää. On. Ygönen ja Kagonen ja varmaan Pöytälaaksokin tulee vielä rähinöihin mukaan, joo, ellei nyt sitten ole joku Driftmasters samaan aikaan, ei taida olla. Ei tainnut olla samaan aikaan. Niin siellä on sitten taas jälleen kerran kova kattaus. On, ehdottomasti. Eli jo, me lähdetäänkö sinne nyt sitten samalla mentaliteetilla kuin ensimmäistä kertaa 10 vuotta sitten Kemaralla, että ensimmäiseen mutkaan kaikki mitä lähtee sitten vaan sivuttaa. Joo, ei saanut mua. Toivottavasti nyt ajetaan niin päin, että olisi vauhtia. Niin, siitä en tiedä, kummin päin ajetaan. Mutta todennäköisesti kummin päin tahansa, niin varmasti on hyvät kisat. Joo, taatusti. Mitäs sä olit virittäjissäkin mukana? Joo, siellä kuvattiin vuosi sitten syksyllä. Joo. Ja Botnialla. Ja hetkinen, kuka sitten sanokaa, että pitäisi sinne lähteä ja joku sitten laittoi ilmoittautumisen sitten. Niin siis joku heitti vitsillä, että lähdetään Virittäjiin ja joku toinen heitti vitsiä vähän pidemmälle. Ja... Joo, ja toihan oli hetkinen, se oli niinkin toinen kerta, kun oltiin siinä, että oltiin me kakkos vai kolmos tuotantokaudella aiemmin. Mm. Dettikoneen aikaa. Oho. Ja onhan tämä auto vähän muuttunut sitten, eikä Salo oikein muistanutkaan, että se on ikään samalla autolla ajanut. Niin, no eihän se käytännössä ihan eri auto. Koppa on sama. No joo, ei sitten paljon vanha ole. Se meni ihan jees. Niin, mikäli oikein ymmärsin, niin sä pärjäsit ihan tosi hyvin siellä. Joo, vaikka oli vähän semmoinen ajatus, että Salo ei oikein tuolla lajivehkeistä niin välitä. Ja olen aina perustellut sen sillä, että kai se osaa ajaa niillä. Ja nyt otettiin vähän semmoinen toisenlainen jakso. Ei lähdetty ajamaan aikaa, koska eihän tuolla mitään aikaa pysty oikeasti ajamaan. Tai ainakaan silloin pystynyt. Nyt se muutetaan, että pystyy. ja Salo istui eka kyytiin siinä ja piti vähän näyttää, että miten ja millä lailla. Ja mä oikeasti vedin ne kaksi kierrosta, vein niin lujaa, että mä ajattelin siihen ekaan mutkaan mentäisi, että pysytäänköhän lajulla ollenkaan. Mut pysyttiin ja ihan jees. Ja sitten Mika lähti ajamaan ja mä istuin kyytiin. Ja muutenhan se meni ihan hyvin, mutta aina kun auto lähti luistaa, niin silloin se hetki, kun pitäisi olla veto päällä, niin Mika nosti kaasu. Että mä jossain kohtaa jo painoin polvestakin kaasujalakaan, että pian pohjassa kaasu, ettei se siihen hajoa. No totta kai, kun kaveri on pitkän linjan grippikuski, niin se tulee ihan refleksinä, että sitten kun lähtee peräalta, niin lähdetään nostamaan. Joo. Ei nostella. Niinpä. Älä kerro enempää, mutta kerro vähän, että mistä nämä jaksot näkee. Ja... Ne näkee Elisa Viihteestä. Viihteestä tällä hetkellä ja vissiin tulee jostain kanavaltakin sitten jossain kohtaa. Sitten ei kauheasti sanottu mitään. Mutta... Joo. Tekikö tiukkaa pitää tulos salassa koko tämän ajan, että mitä moni oltiin. Sehän finaalijakso tuli ulos hetkinen 3 viikkoa sitten vasta, ja silloin mekin vasta tiettiin, että mitä siinä tapahtuu. Että... Ai okei, eli se on niin kuin myös teiltä pidetty. Joo, ja on ihan tänä päivänä ihan julkista tietoa. Joo, mutta ei silti kerrota.
Ihan vaan kiusallaan ei kerrota. Okei. Siinä on käyty nyt läpi vähän Mättälä taustaa, Mättälä asennetta, Mättälä miestä, autoa, joka on edelleen yksi mun lempiautoista. Sitten heitetään vähän tota pökköä pesää, eli nyt sä saat hyvinkin vapaasti kertoa oman mielipiteesi Suomi Driftingin nykytilanteesta, mikä on hyvää, mikä on huonoa, ja miten me voitaisiin lähteä niin kuin edistämään tätä lajia. Joo. Nyt sulla on nyt tota puhujan koroke. Joo. Anna paukkua. Hyvähän on tietenkin, että kuskeja on edelleen paljon ja koko ajan tulee uusia. Ja semmoisiakin kuskeja, jotka lähtee oikeasti heti kisaamaan, niin se on kyllä hieno homma. Ja niin kuin meillä on nyt Venetsian kisoissa ollut aika paljon uusia kuskeja joka vuosi. Niin on. Ja on monessa muussakin kisassa ollut paljon uusia kuskeja. En mä tiedä, onko mitään sillä lailla huonoa. Ainahan jotain parannettavaa löytyy. Mikäli mun mielestä ainakin siis nykytilanne verrattuna niin kuin takavuosiin, niin niihin verrattuna niin tilanne on hyvä. Joo. Yllättävän hyvä, mutta aina löytyy parannettavaa. Ja varmaan sunkin mielestä löytyy. No joo, jos jotain lähtee hakemaan, niin SM saisi olla puolta enemmän kuskeja viivalla. Näinhän se on. Ja eihän siihen, mä en tiedä ottaako siihen kuskimäärään mikään muu, kun jos siellä olisi oikeasti kunnon palkinnut, niin se motivoi kuskia. Kyllähän se Venetsiassakin huomattiin, että pistetään nelinumeroinen luku sinne pääpotiksi, niin kyllä malata kuskeja tulee. Kyllä se auttaa joo, ja sitten oikeasti se ajamisen laatukin muuttuu monella kuskilla silleen, että annetaan kaikkeen. Kyllä. Ja mitäs muuta? Nyt saat kertoa omia mielipiteitä. Noita ajopäiviä on aika hyvin ollut tänäkin kesänä ja vieläkin tulee olemaan, että näitä höntsäpäiviä. Höntsäpäiviä, joo. Haukka sillä kovana tekijämiehenä ainakin touhaamassa niitä. Ja kyllä. Ja suosittujakin on. On. Paljon kuskeja. Niin juhannuksenakin oli pesämäellä älytön määrä kuskeja. Ja itsekin olin siellä, mutta auto ei ollut silloin mukana. Että piti ihan semmoisen lomareissun. Niin. Ja Millä me saatais houkuteltua tavallaan näitä, niin kuin, koska niin kuin mä oon aikaisemmin sanonut, niin siellä NS-höntsäpiireissä, niin siellä on tosi hyviä kuskeja. On, joo. Niin millä me saatais niitä vähän, niin kuin, mä ymmärrän, että toi kisaaminen ei ole kaikkia varten. Joo. Mutta niitä, ketkä se kiinnostaa, niin millä me saatais ne kaverit sieltä niin kuin kilpailemaan? En mä tiedä, pitäisikö siellä höntsäpäivillä sitten olla vähän enemmän tietoa sitten kilpailusta. Voi olla, että ei sillä monikaan tiedä loppujen lopuksi niistä, että miten kaikki menee ja ei sen takia lähde niihin kisahommiin sitten. Että, ne. Tokihan tuossa olisi monta luokkaa, mitä ajaa ja vaatisi joka paikkaan lisää kuskeja kisoihin. Niin. Sieltähän nyt pari vuotta takaperin niin pudotettiin se tavallaan se Pro Street pudotettiin pois, tai se sulautettiin Pro 2. Joo. Ja mä en nyt tiedä, onko Street-luokassa ollut kuinka paljon. Ilmeisesti Street-luokassa on vähän niin kuin tapahtumakohtaisesti, että vähän niin kuin, että mihin nyt sattuu niin kuin jengiä tulemaan, siellä on sitten paljon kuskeja. Mutta ilmeisesti hirveän moni kuski ei aja niin kuin tavallaan sarjaa Streetissä. Joo, näin se on vähän tuntuu olevan. Tuolla Motoparkissa taisi olla aika hyvin. Kuskeja. Joo. No siellä oli kyllä joka luokassa hyvin kuskeja. Niin. Eli se on vähän niin kuin, että kun mennään tuonne alempiin luokkiin, niin tavallaan jollekin tulee se innostus lähtee vähän niin kuin testaamaan. Mutta ilmeisesti se myöskin johtuu sitten siitä, että kun ei ole kuskeja, jotka haluaisi ajaa sarjaa, tai ei ole ainakaan ilmaisseet sitä, että haluaisivat niin kuin ajaa sarjaa, niin sen takia myöskään niin kuin varsinaisesti striittisarjaa ei ole. Vaan joo. Että se vähän niin kuin kysytään, että onko tulos kuskeja, jos on, niin ajetaan. Kyllä, joo. Toisaalta mä myöskin ymmärrän, että
että kun puhutaan tavallaan striittikuskista, tai ei tavallaan vaan puhutaan striittikuskista, niin yleensä nämä autot on, ne on niin kuin tieliikennekäytössä, ne on kilvissä, ja niillä yleensä ajetaan sinne paikan päälle, ajetaan kisaa, ajetaan pois. Niin se on tosi kova satsaus semmoiselle kaverille, jos vaikka se niin oikeasti haluaisi lähteä ajamaan, vaikka sarja järjestettäisiin, koska kisat on ihan ympäri Suomea. Joo. Niin se on tosi kova satsaus niin kuin lähteä ajamaan ympäri Suomea. Niin kuin. Sä lähdet siellä niin kuin kilpa-autolla kiertämään Suomea, että sä ajat sillä autolla. Niinhän se on, joo. Ja kyllä mua ainakin itseä jännittäisi, jos mä nyt tuolla mun Volvolla lähtisin ajaan striittiä ja menisin vaikka, just lähtisin täältä Hyvinkään tuonne Kemoralle, mitähän sinne ajaa, 4-5 tuntia. Joo. Ja sit mä niin kuin vedän sen auton sinne jonnekin Monttuun, ja se on säpäleenä se auto. Niin käy se aavistuksen ahistaa, että kun ei sieltä pääse sitten enää kotiin, kun auto romun. Joo, ei kyllä, se menisi vähän miettimiseksi siinä kohtaa, että mitä sitä tehdään. Niin. Näinhän ja se. Jonkun verran myös kritisoitu, että kun sääntöjä ei oikein löydy, ja ne on vanhoja, ja ne on epäselviä. Ja Joo, ja niitä koko ajan päivitetään, ja Teppo julkaisikin jotakin. Niin. Jotakin tänä vuonna. Ja kova tekeminen siihenkin on, mutta siellä on muutama ihminen, joka niitä väsää, niin se on kaiken muun ohella, niin se on aika iso homma, mitä ne muutenkin tekee. Että. Mistä johtuu, että ei me saada enempää, olisiko sulla jotain niin kuin insightia tai visiota, minkä takia me ei saada porukkaa niin kuin tekemään näitä kisoja, koska esimerkiksi nämä kisat, missä meikäläinen on, nämä FPD-kisat sun muut, niin samat jätkät pienellä porukalla vedetään ympäri Suomea ja tehdään kisoja. Millä, Joo, millä, se. millä No, tuo on ollut meilläkin joka vuosi sama ongelma, että Venetsia on tehty etukäteen vain omalla sakilla muutama ihminen. Ja sitten hyvä, että siinä on sitten kisan järjestämiseen löytynyt sakkia silloin kilpailupäivälle aika hyvin, mutta ei se ihan helppo ole se kisan pyörittämiseen. Niin, ennakkotyöt ja jälkityöt. Niin. Eihän se olekaan. Joo. Mutta olisiko sulla heittää jotain ratkaisua tähän, että millä saataisiin? Hyvä kysymys. Nyt voi niinku heittää niinku brainstormingia, että eikös Kokkola ole kuitenkin suhteellisen iso paikka, että kai sieltä nyt harrastajia löytyy. Kyllä niitä harrastajia löytyy, mutta se on se, aika harvassa on ne, jotka oikeasti lähtee joka kisan mukaan tekemään tapahtumaa. FPDAhan käyttää aika paljon näitä paikallisia autokerhoja. Joo, se on aika yksi hyvä. Eikös Kokkolassakin, eikös me oltu ihan kuitenkin Kokkola UAN tiloissa ollut kilpailutoimistot? Niin. Oltiin joo, ja yhtenä vuonna silloin, kun Kokkola saettiin SM, niin se oli toinen vuosi. Niin silloin Kokkola UA oli enemmänkin mukana. Mutta nyt on sitten, onko innostus laantunut? Joo, ei sielläkään enää semmoista väkeä ole oikein, että ketkä tekisi ja touhaisi. Ja meikäläisenkin kyllä mä haluaisin tehdä kaikenlaista, mutta täältä Hyvinkäältä on pikkasen vaikea tavallaan se sen Kokkolan suuntaan lähteä tekemään yhtään mitään. Se on vähän hankala, joo. Mutta on sitten paljon niitä tekijöitä, jotka tekee oikeasti paljon lajieteen. Niin on. Joita tullaan myöskin haastattelemaan myöhemmissä. Tai otetaan myös heitä vieraaksi. Joo, hyvä homma. Tähän podcastiin, että ei kuunnella pelkästään kuljettajia, että kuunnellaan, otetaan myös näitä toimihenkilöitä mukaan ja kuvaajia ja joo. Kaikenlaista muuta. Tähän mulla oli vielä joku perhana hyvä kysymys mulla tähän oli, mutta kun tälleen lonkalta edelleen heittää, niin mä uotin ja unohdin sen. Käytiin
tämä kausi sun osalta läpi, millä eväällä, okei nyt ollaan vielä vähän etuajassa, mutta millä eväällä lähdetään ensi kaudelle vetämään? Onko tulossa autoon muutoksia vai vaihdellaanko vaan öljyjä? Ja... Kone käytetään nyt auki, että nyt kävi kannet pois, mutta mut käytetään kokonaan auki, että 3 vuotta silloin nyt ajettu, niin avataan se ja fiksataan kaikki ja katsotaan muutenkin, tehdään sähköt uusiksi, ehkä toinen vaihelaatikko ja nyt oikeastaan niin muuten alustan puolesta ja tolleen niin tehty kaikki voitava, että mä ainakaan tiedä, että mitä lähtisi enää muuttamaan. Et nyt tuli viimeisenä, Venetsia olikin ensimmäinen paikka, missä pääsi testaamaan niin Weisswebin taka-akselihiluja. Siellä on, Weisswebia löytyy alustasta. Joo, nyt löytyy taka-akselista. Siellä olikin 10 vuotta kaikki samat tukivarret takapäässä. Ei he koskettu ikään millään lailla. Eikö vaihdettu edes puslia? Ei. Ihan siis täysin samoilla. Täysin samoilla hiluilla. Että nyt siinä ne on vielä hallinlattialla nyt ja meinasin pesästä ja pitää säilössä, että jos sattuu jotain hajoamaan, niin saa sitten. Niitä jos haluaa rakentaa vaikka jonkun Höntsenissä, niin voi olla ne sinnekin. No sekin on toinen juttu sitten. Ilmeisesti, mutta koska paketti on hyvin kasassa, niin ensi talvesta tulee suhteellisen rauhallinen. Ei tarvitse ilmeisesti hirveästi pööpöillä siellä tallissa. No sanotaanko näin, että toivottavasti. Niin, no toisaalta katsotaan, sulla on kuitenkin vielä se Kemoran kisa ja se Riikan kisa, tai Latvian kisa. Joo. Mistä tuli idea lähteä? Mä olisin itse asiassa odottanut, että olisi lähtenyt enemmänkin Suomi-kuskeja tuonne Netsi-finaaleihin. Mutta sä et lähtenyt esimerkiksi. Miksi et sä sinne lähtenyt? Tuliko niin, oliko Venetsia Riftingin kanssa vielä kiirettä ja väsymystä, no että ei vaan niin kuin jaksanut. Että... Joo, kyllähän se viikko kaksi menee aina huilaamiseen, huilaamiseen, mutta oleskeluun vaan tuon Venetsian jälkeen. Ja sitten kuitenkin se Witskettle, mikä sillä ajettiin, metsäosuus, niin ei se oikein ole yhtenäkään vuonna innostunut sillä lailla, että aina kun siellä ajetaan stadionin alueella Latviassa, niin aina kiinnostaa lähteä. Joo. Että siellä saa ajaa oikeasti lujaa. Ja... Joo, siellä on kyllä, mä 2015 olin Latviassa katsomassa, niin kyllä se stadionilenkki, niin se on hieno, kun sieltä syötetään siis varmaan nopeammat entryt on niin kuin lähemmäs 200, kun siitä nykästään pelit poikittain. Niin. Joo, kyllä sieltä saa kuivalla kilillä tulla ihan huolella. Ja viime vuonna tosiaan ajettiin siellä... Oltiin kanssa siellä, sillä oli yllättävän paljonkin suomalaisia, niin oli Latvian sarjan finaali. Eikä siellä ole nytkin? On, nyt on sama kisa. Mutta viime vuonna se ajettiin toiseen suuntaan, että se vauhti ei ollut niin paljon, mutta toisaalta kisassakin oli vähän vaihtelevaa keliä. Että... Joo. No, tämä on ulkoilman laji, että onneksi sentään kelien puolesta niin tämä kesä on ollut aivan siis timanttinen. Joo, niin joo. Niin aivan. Niin. Joo. En muista yhtään kisaa, että olisi satanut, missä mä oon ollut. Motoparkissa niin. Taisi vissiin vähän tulla vettä. Mutta siellä tuli se edellinen päivä, mutta sitten se kisapäivä oli 30 lämmintä ja paistoi, että se oli vähän liiankin lämmin taas. Joo. Istuimella kabinissa. Niin, mutta ilmeisesti auto ei kuitenkaan kärsinyt lämpöongelmista. Ei. Että kyllä sinne kuski enemmänkin, että mitattiinkohan siellä vai missä kisassa se oli, niin siinä menee kuitenkin 3,5-tuumaisia putkia 2 penkialla, niin ne aika hyvin lämmittää siinä päivän aikana, ja sitten kun oli silloin ikkunat vielä paikallaan, niin se oli yli 70 astetta sisälämpötila. Hyi. Että kyllä siinä aika lailla lämmin tulee. Ja siinä pitäisi pystyä vielä niin kuin huippusuoritukseen. Joo. Toivotaan nyt, että on kuivaa tuolla Latviassakin. Joo. Ja. Viime vuonna siellä kisassa aika hyvin onnistukin se ajaminen. No niin. Se on mukava kuulla. Mihin asti pääsit viime vuonna? Viime vuonna tuli lajitteluista voitto. No. Ja sitten
sitten tota, kisassa niin oltiin Ekliten kanssa finaalissa. No. Ja jopa paikallisyleisön mielestä olisi pitänyt viedä se, joka meni One More Timeen. Ja sitten sekin olisi pitänyt viedä meidän, niin Eklite oli loppujen lopuksi voittaja, mutta eipä tuo paljon itseä haitannut silleen, että oli hieno päästä sen kanssa vetää. Ne pääsi ajaa niin kuin ihan koko kisan, ihan tappiin asti. Ja, joo. Ja kun Eglitestä puhutaan, niin sanotaan, että huonolle et hävinnyt. Ei, kyllä se on aika kova poika. Se ei ole mikään semmoinen niin kuin kyläpyörittelijä. Joo, siellä oli kuitenkin kaaviossa vastassa, oli sitten Jacobsonia ja Ivo Sirulista ja ketään näitä on kovia kuskeja siellä päin. Niin. No, se tuntuu, että siellä ei ole mitään muuta kuin kovia kuskeja. Joo, niin, siellä on paljon. Sitten mä tämän sen taitotaso siellä. Joo, ja ne ajaa paljon, niin se, siitä se tulee. Näin on. Me ollaan tässä nyt jo hei jonnin verran höpötelty. Ja tota, Hautanen uhkas katkaista lähetykseen, jos menee liian pitkäksi, niin tota, onko sulla antaa mitään terveisiä yleisölle, faneille? Löytyykö sosiaalisesta mediasta? Joo, Facebookista löytyy tiimisivut. Ja millä löytyy? Rengas Market Drift Team. Joo. Sieltä löytyy ja sitten tota, kans Instan puolelta löytyy. Minne ei kyllä ole vielä paljon tullut sisältöä, mutta ottakaa haltuun. Joo, ja sitten tietenkin mahdollisimman paljon paikalle ihmisiä tuonne Kemoorolle finaaleihin 15. päivä. Eli siinä kuulitte tämänhetkisen SM4:n Venezia Driftingin järjestäjän ja kovan taistelijan ja kaikin puolin mukavan miehen mietteitä tälle illalle. Eli ottakaa tosiaan sosiaalisessa mediassa Facebookissa haltuun Rengas Market Drift Team, käykää tykkäämässä, seuraamassa. Ottakaa Instagramissa haltuun, jos saadaan sinne vähän lisää seuraajia ja tykkääjiä, niin ehkä sinne joskus päivitetäänkin jotain. Eli Instagramista löytyy myöskin Rengas Market Drift Team nimellä. Ottakaa myös meidän podcasti haltuun, YouTube-kanava, Instagramia meillä ei vielä ole, ehkä jossain vaiheessa tulossa. Minä olin Suomen väsyneen lähettäjä Tuukka Kukkonen ja tämä oli Maksimi Liirinki Driftcast. Nähdään huomenna, ei nähdä huomenna, nähdään seuraavalla kerralla, joka on sitten seuraavalla kerralla. Ja kiitos erityisesti Nikolle, kun jaksoit vielä kovan työ- ja tallipäivän jälkeen tulla jauhamaan meikäläisen kanssa. Kiitos. No niin, ei muuta kuin moi!